Joo, kato nyt se rekordaa. Noniin, jatka. Ella. Sori, mä kirjoitan lauseelle. Eli siis jatkamme tätä. Aloitapa alusta. Joo. Niin tosiaan. Anna-Leena. Ei noin alusta. No kun sä et kuitenkaan osaa leikkaa niitä yhteen. En mä aiokaan, ei kato laita luepas. Laitetaan tää sähellys vaan, noniin. Juonivammaiset. Joo. Se on juonivammaiset. Ei juonivammaiset. Se menee väärin tää sun vokaaliyhdistelmä. On taas aika tunnustaa jotain. Minä... Pokka pitää. Noita käkätys siihen väliin. Mä en osaa tehdä tää niinku hevelä sillä. Pokerina. On taas aika tunnustaa jotain. Minä en ymmärrä elokuvia juo. Enkä Jumalan kiitos ole tämän asian kanssa yksin. Pari vuotta sitten perustin kerhon nimeltä Juonivammaiset. Siihen kuuluvat minun lisäkseni muiden muassa Arno Kotro, Ruben Stiller ja muutama muu blondin sieluinen hölmö. Juonivammaiskierhon sääntö numero 1 on se, että jos joku näkee hankalan tai käsittämättömän elokuvan, siitä täytyy heti tiedottaa muille. Varoitan sinua vakavasti elokuvasta Tahraton mieli. Älä mene katsomaan sitä, meilasin vuosi sitten monelle ihmiselle. En halua minulle tärkeiden tyyppien tuhlaavan rahojaan turhuuteen. Toinen varoittava esimerkki oli sotku nimeltä Vanilla Sky. Se on kuulemma ihan sairaan hyvää muuten. Siis voiko noin sotkuista tekemättä edes olla? Juonivammaiselle tyypillinen tilanne on tämä. Elokuva alkaa. Odotukset ovat korkealla. 10 ensimmäistä minuuttia menee hyvin, mutta sitten tarinaan alkaa sataa liikaa uusia ihmisiä ja koko kerronta muuttuu sietämättömän sirpaleiseksi. Mitä? Minä sähisen ja nyin miestäni puseran hihasta. Kulta, puhutaan tästä sitten kotona, mies vastaa. Niin, mutta en mä saa tästä irti mitään, jos mä en tajua, mitä tapahtuu. Nyt mä lähden. Paska filmi, moi. Yrittäkää ymmärtää. Minä haluan eläytyä tarinan henkilöiden kohtaloihin. Jos en käsitä, mitä heille tapahtuu, minun on mahdotonta eläytyä mihinkään. En kestä elokuvia, joissa katsoja palkitaan vasta loppumetreillä. Jotkut saavat perversiä nautintoa siitä, että voivat ajatella, ahaa, tästä olikin kyse. Minä en. Haluan tietää alusta asti, mistä on kyse. Juonivammaisen kanssa ei siis kukaan halua lähteä elokuviin. Jatkuva hihannykiminen kuulemma pilaa elokuvanautinnon. Ja jos 2 juonivammaista istuu katsomassa vierekkäin, kumpikaan ei nyt toista, koska molemmat tietävät, että ei siitä ole mitään hyötyä. He vain hengittävät aggressiivisesti, kunnes on aika vaihtaa paljon puhuva katse, nousta rymisten ylös penkistä ja poistua paikalta. Raivoamaan viinilasin äärelle ensimmäiseen kohdalle osuvaan kapakkaan. Sen suurempaa yhteisymmärrystä ei 2 ihmisen väliltä löydy. Se on intensiivisempää kuin yhtäaikainen orgasmi. Ken haluaa. Juonivammaisen pitää olla tarkkana, kun lukee elokuva-arvosteluja. Pelottavin määritelmä filmistä on seuraava. Elokuva ei päästä katsojaa helpolla. Aukkopaikat on täytettävä itse. Outs. Millä ne täyttää? Mistä ottaa, kun kulho on tyhjä? Salapoliisitarinat ovat täysin harkinnan ulkopuolella. Vakoilu vielä menee, mutta jos elokuvassa on vastavakoilua, sama ihminen eli kaksoisagentti pelaa 2 suuntaan, niin ollaan vaikeuksissa. Takaumien ja nykyhetken sekoittaminen on yhtä helvettiä ja perkelettä. Jos takaumia ei alleviivata esimerkiksi niin, että kuva muuttuu mustavalkoiseksi, on juonivammainen todella kuutamolla. Mutta eikö Anna-Leena Härkönen niin kuin itsekin käsikirjoita jotain juttuja, TV-sarjoja? Joo. Onko ne sitten aina sellaisia superselkeitä? Ehkä niissä ei ole takaumia. Sen kirjoissa kyllä on takaumia. Miten? No sit se ei vaan tajua niitä. Mutta ne on tosiaan, ne on kyllä niin absurdeja flashbackkejä, että toisaalta ei taju niitä, niin se on niin huono kirjoittamaan niitä itsekään. Teatterikoulussa katsoimme näyttelijäopiskelijoiden kanssa Kummisetä-trilogian. Niissähän takaumia riitti. Kurssikaverini Kari Hietalahti, hyväsydäminen savolainen, istui vieressäni ja koputti minua aina olkapäähän, kun tuli takauma. Hän kuunteli aikansa, mitä, sähinä ja aloitti koputukset, ettei sähinä olisi pilannut kaikkien tunnelmaa.
Jossain vaiheessa, kun tuli takauma, hän kääntyi minun päin ja sanoi väsyneesti, kuten ehkä huomasit, olemme jälleen siirtyneet ajassa taaksepäin. Sama ongelma on teatterin kanssa, jos näytelmässä on takaumia. Silloin eivät edes vaatteet vaihdu, vaan ajassa siirtymisen pitäisi pystyä päättelemään jostain täysin älyttömästä asiasta. Kerran näin Turun kaupungin teatterissa esityksen, joka liikkui koko ajan 2 aikatasossa. En tajunnut siitä juuri mitään. Väliajalla uhkasin lähteä kävelemään, mutta päätin jäädä, kun seuralaiseni kertoi minulle, että aina takaumissa kattotuuletin rupeaa pyörimään ja nykyhetkessä se pysähtyy. Ihanko totta? Miksei tämä asia voinut lukea käsiohjelmassa? Katsoin näytelmän loppuun, mutta olin niin vihainen, etten kyennyt eläytymään siihen pennin vertaan. Elokuvamainoksiinkin pitäisi panna ikärajan ohella varoitus siitä, ettei se sovi aivan kaikille. Toisaalta ymmärrettävät junan tavoin eteenpäin kulkevat elokuvat voivat olla tappavan tylsiä. Ranskalaiset osaavat tämän tyylilajin hyvin. Kerran pakotin mieheni katsomaan bretagnalaisen maatilan elämästä kertovaa elokuvaa. Se ei kertonut mistään, paitsi bretagnalaisen maatilan elämästä. Siinä lastattiin muun muassa turnipseja laatikoihin. Sen jälkeen mies kysyi joka kerta, kun pyysin häntä elokuviin kanssa, niin onko se turnipsi? Tuskainen epäluuloinen ilme naamallaan. Joskus juonivammainen ei edes erota todellisuutta fiktiosta. Eräs kerhomme jäsen tapasi kerran kutsuilla kulttuurellilta vaikuttavan herrasmiehen. Kiinnostaisiko sinua kultainen sade, mies kysyi, kun ilta läheni loppua. Joo, miksei, ystävättären innostui. Hän luuli sitä elokuvaksi. Totuus selvisi hänelle suhteellisen pian sen jälkeen, kun he olivat tulleet miehen asunnolle, ja silloin oli jo liian myöhäistä. Mutta pääasia, ettei tarvinnut kiusata aivojaan turhilla kysymyksillä. Kusilammikossa ei ole haukkapaikkoja, jotka täytyy itse täyttää. Mä en tajun, mikä vitun kultainen sade? Mies kusi sen päälle. Nää on näitä fetissejä. Ai, loppuuko se? Noniin. Siis en mäkään tajunnut tuota juttua ennen kuin Fingerboardissa oli. Mä en tajua tätä. Niin sitten Antoni joutui selittää sen. Ei kun sen mä kyllä taisin tajuta, mutta silloin mä vasta tajusin, mitä tää kultasade juttu tarkoittaa. Niin. Miten se kuulostaa joltain... Eikö on joku ilotulite, joka on kultasade, eikö se ole? Ai Sale. Tämmöstä. Joo, tässä ollaan. Vieläkö sä laulat? Joo. Nyt kerrotaan meidän päivästä. Joo. Ella, kun on siinä. Me käytiin golfklubilla syömässä. Ai niin, Lounastimme golfklubilla. Meillä oli sähkökatko, niin sitten piti siirtyä hienompiin ympyröihin. Toisaalta me asutaan kartanossa. Niin, se on kyllä ihan tosi fakta. Kartanossa asumme golfkentän vieressä. Sitten me vähän paimennettiin lehmiä. Se oli ihan sairaan kuumottavaa. Mä oon tattenut vaan sellaisia sarvettomia kyyttöihin. Sitten ne tulee siellä sarvet pystyssä. Se oli aikamoista Sä olit siellä sivulla, ne ei oikein lähtenyt siihen suuntaan. Niin, mä tiesin, että ne ei tuu sinne, mä valitsin taktisesti. Sen takia sä käskit mut sinne. Silloin tulee mua päivän, mä silleen, nyt heilutaan niitä käsiä, ettei ne tuu sinne. Se oli ihan hirveä. Mut silloin kun se yksi meni sinne metsään, niin mä säntäsin sinne kuin supersankari. Sitten sun perään, kun mä pelkäsin, että sulle kävi jotain siellä. Sitten siinä oli semmonen hauska, täällä on töissä sellainen, en tiedä varmaan, lukeekohan se meidän blogia. No sellainen ihana Juro, semmoinen tomera täti. Törmäsin siinä toissa aamuna keittiössä ja jäätävässä aamutokkurassa. Mikä sen nimi on? Mä tiedän vaan, että sen koiran nimi on Tiina. Sen koiran nimi on Tiina. Niin se kaatui nokkospensa naama edellä. Se oli niinku päivän vitsi. En kestä sitä. Se oli hauskamaton, kun se jotenkin mäiski niitä lehmiä ja mä olin silleen tyhmä, ei saa lyödä lehmiä. Sitten kaatui. Karma. Joo, sit me kaadettiin taas vähän lisää puita. Ja... Ai niin totta, me ollaan siistitty kokonainen, okapihla ja aita. Orapihla ja aita. Joo. Se on ollut aika me ollaan mainostettu. antavaa.
jotenkin, kun näkee kätten työn tuloksen heti. Olisiko mulla? Se näkyy myös käsissä. Kyllä. Se näkyy kaikkialla. Ja Sitten on koulutettu koiraa, jonka pitäisi olla jotenkin superkoulutettu koira muutenkin, mutta se ei oikein osaa tätä kepinantoleikkiä vielä. Joo, mutta se on oppinut se. Se on ehkä koulutettu niin, että se oppii nopeasti. Mahdollisesti, mutta... Tai että se on koulutettu potentiaaliseksi. Osta sinäkin potentiaalinen paimenkoira. Joo. Ja mitähän tässä muuta? Täällä on ihan miellyttävää. Tänään on ehkä vähän laiskaa. Joo. Tämä on jees. No varmaan lopetetaan tähän tää. Joo. Tää nyt on Tätäkin video kuvataan sen takia, kun tuli vimmuttua toi kamera Mutta nyt on sitten se video. Niin. Ei turhaa laitettu... Mikä sen naisen nimi? Tuija. Ei oo Tuija. Ei oo Tuija. Ota, eiku Päivi. Raija. Päivi. Raija. Kiitos Raijalle kameran rahtaamisesta. Hyvä. No, kiitämme. Hei hei.